Oikein hyvää urheilullista huippuiltaa, rakkaat Possen katsojat. Tänään olemme tulleet HP:n kanssa tänne kuvan kauniille Bolt Areenalle. Ja vieraanamme tänä iltana Ykösellä sisään -osiossa on Suomen kaikkien aikojen menestynein taitoluistelija yksinluistelussa Laura Lepistö. Tervetuloa, Laura. Kiitos paljon. Kiva olla täällä. HP. Mitä? Mennään eteenpäin. No niin, Ykkösellä sisämellä katsoo ensimmäinen temppu ja tää juontokin vedettiin Ykkösellä. Kyllä Aari tiedätte, että meidän lahjakkuudella ja taidolla niin ei ole niinku kentälle pelaajana päässyt, mutta aina on hyvä auttaa vähän kenttähenkilökuntaa, niin pallo tosta ja pistetään potkasen tuonne kotteroon, niin sen kyytiin. Aika helppo. Tää on helppo. Saatko pompata? Saa. Joo, ei ole väliä. Kunhan Lästi laitat sen se sinne. Yksi kysymys vielä. Niin. Onhan toi kottero neliveto? Tuo? Niin. Ei kyllä ole, se on takavetoinen. Se helpottaa vaan. Tää oli tärkeä tieto, kiitos. Joo. Mennään me katsomaan. Aika hyvin nämä juonnot sisään. Ykkösellä sisään. Joo. Laura, oliko sulla joku? No niin, pojat. Ideana mun tehtävästä olisi saada kilahtaa tää frisbee tohon roskikseen. Siis tästä ei meillä koskaan ollut noin helppoa. No sen takia mä ajattelinkin, että heitetään ne tuolta, missä toi valo on. Niin se on ehkä niinku vieläkin helpompi. On kyllä siis järkyttävä helppo. Mennään katsomaan toi mun juttu. Se on helppo. Onko tätäkin helppo? Se on helppo. En usko. No niin, tervetuloa tänne mun henkilökohtaiseen VIP-aitioon. Yksikin katsoja VIPissä pitää kiireisenä ja tehtävä on seuraava. Heittää nakki mukiin. Tule tästä ja nakki tonne mukiin. Siis tästä näin? Vai tästä nakki tonne mukiin. Onks vegenakkeja? Voi todellakaan. Huh. Jos olet vegeni, niin voit lähteä vegeen. En todellakaan, ei. Mä en pysty koskemaan kuin lihaperäisiin tuotteisiin. Hyvä tietää. Mennään suorittamaan. Noin. Helppo. Nyt te katsojat saatatte miettiä, että miksi mun pelinumero on 76. Olenko mä kenties syntynyt siinä vuonna? Ei, vaan se on ruotsiksi mun lempinumero. Shoe sex. Sillä lailla. Piruetti perään. Se on siellä. Helppona. Sillä lailla. Mä aloin tän nakki. Oho, olihan aikamoista. Oli. Mulle ei tullut kyllä siki. Eikö? Ei. Okei, menikö Ykkösen sisään? Eiks teillä meni? No melkein meni. Ei herra jumala. Oi joo! Herra jumala. Ei. Ai sulta puuttuu nakki. Nakki. Sori, sä oot Tinderissä, niin se swippas oikealle. Ei, se menee niinku liian pitkä. Ja tost noin. Tuki jalka. Se on määrä. Tämä, mitä sä laitat maahan, niin se määrää, niin se pitäis olla tää. Hirveet paineet, kun sä huohotat niskaa. Aja lujempaa! Lujempaa! Mulla ei niinku voimat riitä. Onks se noloa sanoa televisiossa? Ei. Voiks tää tulehtua? Pari. Nakki. Tule. Tule, niin nyt nähdään oikeesti, mikä sun tehtäväs on. Vähän vikaantaja. No, voihan näitä heittää näinkin. Onnittelua, treeni. Oot sä ennen swipannut Tinderia nakilla? Nakki kädessä. Mä oon nimittäin.
Siis tää on niin hävettävää, kun mä en osaa potkasta. Ei se nouse toi. Tää on posse. Ja ykösellä sisään. Nyt! Se on siellä. Yes! Pistääkö tuloksia pöytään? Pistetään vaan. 582. 682. 176. Kautta aikaan ensimmäinen. Ykkösellä sisään voitto. Joku vilppi. Ai ai ai. Vilppi. Ei usko. Mä jotenkin luulin, että tää tuntuisi paremmalta, mutta kun teitä kattoo, niin toi epäonnistuminen, mikä paistaa Laura ja Akun kasvoilta. Eikö se parempi olla täällä puolella, missä on kaksi ihmistä? Meillä on sentään toisemme. Hei, mites frisbee? No. Me jatketaan vielä tästä. Sä voit lähteä Seinäjoelle ajelemaan, niin me jatketaan. Ei varmaan. Moro.